Hi everyone, I'm Maria Sue. I'm a Filipino living here in Eastern Finland, and in this channel I share stories about learning the Finnish language and life in the world's happiest country. Welcome to Finspirational. Palautteeni aiemmista videoistani on lämmittänyt sydäntäni. Kiitos paljon. Tässä videossa jaan pätkän elämästäni sairaanhoitajana suomalaisessa sairaalassa. Kerron tavallisesta päivästäni ja siitä, miksi työskentely Suomessa inspiroi mua niin paljon. Kuvasin tätä videota muutama päivä sitten, silloin kun olin aamuvuorossa. En voinut kuvata potilaita eikä työkavereita, koska siihen olisi pitänyt pyytää lupaa. En jaksa tehdä. Tervetuloa viidakkoon. Työpäiväni tänään alkaa aamulla 8, koska olin iltavuorossa eilen, joka päätyi kello 9. Useimmat työvuorot alkavat 7, eli nyt mulla on ylimääräistä aikaa. Ennen töihin lähtöä tykkään huolehtia kasveistani ja sytyttää kynttilän veljeni muistolle. Se on lohduttava rituaali, joka on ollut osa elämääni jo pitkään. Ja tietysti aamuni ei olisi täydellinen ilman ihonhoitoa. Jos olette uteliaita, käytän pääasiassa korealaisia ihonhoitotuotteita. Mutta en kerro enempää, koska tämä ei ole muoti- ja kauneuskanavaa. Huomenta ja terveiset Savonlinnasta. Autolla ajaminen Suomessa on mulle iso juttu. Sain suomalaisen ajokortin 2019 sinikkään yrittämisen jälkeen. Nyt mä lähden aamuvuoroon. Työpaikani on noin 12 kilometriä tästä. Maaseudulla bussit kulkevat harvoin, joten ajokortista on paljon hyötyä. Tämän videon idea oli minun siskon ehdotus. Se aina antaa minulle tuhansia ehdotuksia päivittäin. No niin, tässä mä oon. Olen keskussairaalassa, missä olen työskennellyt siitä lähtien, kun sain sairaanhoitajatutkinnon 2015. Tämä on 4. työpaikkani Suomessa. Pitkään aikaan olin ainoa filippiiniläinen tässä sairaalassa. Työskentelen kirurgisella vuodeosastolla. Täällä hoidetaan potilaita eri kirurgisten erikoisalojen alla. Kun sain raportin työkaveriltani, tarkistin nopeasti ohjeet someen postaamisesta. Nyt kerron, mistä tykkään työpaikastani ja miksi olen viihtynyt. Voisin sanoa, että kaikkein tärkein syy, miksi tykkään täällä työskentelystä, ei täällä vaan siellä, on se, että jokainen päivä on erilainen. Paitsi lähes joka päivä potilaat kysyvät minulta, mistä olen kotoisin. Tykkään myös vuorotyön vaihtelusta. Minusta se on mahtava asia, että voidaan osallistua työvuorojen tekemiseen, joten voin sovittaa työvuorojen yhteen harrastusten ja sivutoimien kanssa. Esimerkiksi tässä videopätkässä muistin tulevan matkan Etelä-Ranskaan ja sen takia minun piti merkitä pyyntöni punaisella kynällä. Ensimmäisistä päivistä lähtien työkaverit on tehneet vaikutuksen.
Aina kun puhutaan työstä, kehon kuinka hyviä ne on. Pysyminen samassa porukassa kertoo yhteishengestä ja toivon, että voisin tulla samanlaiseksi ammattilaiseksi kuin he. Minusta se on hienoa, että työpaikallamme sinutellaan. Kaikki vaikuttavat olevan samanarvoisia, eikä titteli ole niin tärkeä. Yksi asia, jota rakastan Suomessa hoitotyössä, on kuntouttava työote. Kuulostaa oudolta termiltä, mutta se tarkoittaa vain, että emme tee kaikkea automaattisesti potilaan puolesta. Me kannustetaan potilaita osallistumaan aktiivisesti hoitoonsa, mikä edistää paluuta normaaliin elämään. Teissä suomen kielen taito on tärkeä. Tänään olin lääkärin kierrolla ja vastasin määräysten toteuttamisesta. Mun piti informoida työkavereitani muutoksista potilaan hoidosta, esimerkiksi lääkemuutoksista ja toimenpiteistä. Soittelin muille osastoille ja lääkäreille. Monien puheluiden jälkeen menen nyt tekemään jotain jännittävää. Nyt on lounastauolla. Yleensä syön sairaalan ruokalassa. Tänään tuntui kuin olisin ollut puhelimen ja tietokoneen ääressä melkein koko päivän. Ennen jännitin puheluita suomeksi, mutta nyt se ei ole enää niin vaikeaa. En tiedä, voinko sanoa, että kielitaitoni on kehittynyt. Ehkä itsevarmuuteni on vain vahvistunut rajattomasti. Lääkehoito on mun happy place, johtuen siitä aiemmasta kokemuksestani lääkeedustajana. IV-kanyylin laittaminen on toinen suosikkini, josta tykkään, vaikka jouduin yrittämään 3 kertaa ennen kuin sain IV-luvan. Opin hyvin niistä epäonnistumisesta. Puheluiden lisäksi hoidin haavaa, vaihdoin IV-kanyylin ja annoin kipulääkkeitä. Ja niin, aamuvuoro suoritettu. Jos jotain ikävöin, niin se on kuljetusapulaiset, jotka siirtävät potilaita osastolta eri yksikköihin. Meillä sairaanhoitajat yksin työntävät sänkyä osastolta leikkaussaliin ja takaisin. Siksi sairaanhoitajan tulisi olla hyvässä fyysisessä kunnossa. Liikuntaharrastuksistani onkin ollut minulle hyötyä. Töiden jälkeen teen vähän puutarhatöitä riippuen vuodenajasta tai menen kuntosalille. Tänään kävin pyöräilemässä naapuristossa. Suomen kaunis kesä virkistää ja antaa energiaa aina. Mielestäni kuka tahansa filippiiniläinen sairaanhoitaja pärjää hyvin suomalaisessa sairaalassa, kun hän oppii riittävän suomen kielen taidon. Jos olet filippiiniläinen sairaanhoitaja ja haluat jatkaa uraasi Suomessa, kannustan sinua eteenpäin. Tutustu kurssitarjontaan, jolla saat vastaavan tutkinnon. Jos teillä on kysymyksiä, kommentoi rohkeasti ja vastaan parhaani mukaan. Ayun po, change location tayo ng konti. Aga po pala yung photoshoot ko bukas sa kabilang city. Yung medyo malayo yon. So, ngayon palang biyahe na ako. Sana ho na nagustuhan niyo tong video na ginawa ko to sa shift ko sa hospital. Sana supportahan niyo pa ang channel ko sa pamamagitan ng panonood at pag-subscribe. Salamat po at saka hanggang sa muli.